Sitten mennään, jooga. 2015. Luulet sä, että sä oot joukkueen veterani? Sä et on varmasti kaikaa kertaa joogassa. Miks sä niin päätet? Mä ajattelin, että sä oot niin tikis. Sun tarvii käydä joogassa. No joo. No mites jooga? Ei mitään. Ihan hyvillä mieli lähetään. Ensi kerta lainaa. Ensi kerta lainaa. Katsotaan ihan solmuu. Pääsee sitä tätä himaa. Niin, että pitääkö jätkien kantaa? Niin. Katsotaan. Mielenkiintoista. Miltä tuntuu? Mikä fiilis? Jatkakaa. Tajua miten huonossa kunnossa. Pitäisikö tehdä vähän liikkuvuutta enemmän himossa? Ehdottomasti. Ensimmäinen Yoga for Athletes takana. Joo. Mitkä fiilikset? Ihan hyvä. Hei, Jumi ja Aukas hyvin paikka. Oli mun mielestä ihan hyvä setti. Oli hyvä setti. Huomasiko tuossa vähän liikkuvuudessa puutteita? Et pitäisikö... Siinä oli. Varsinkin lonkat oli aivan. Lonkat oli jumissa? Joo. Minkälaisen arvosanan ja mitä palautetta antaisit tästä tunnista jätkille? No, mä antaisin arvosanaksi kuitenkin ihan 8, että mä jättäisin sinne 7, että aika paljon hiomista liikkuvuudessa. Mites tästä eteenpäin sä näkisit, että jos jätkät rupee käymään kerran viikossa Yoga for Athletes -tunneilla, niin kerta viikkoa aika hyvä, mut sit se vaatis myös sen, että niinku oma harjoittelu on ainakin se kerta viikkoa. Se vähintään se 2 kertaa, mieluiten se 3. Niinku oikeastaan kaikissa muussakin, että 3 kehittää ja 2 ylläpitää, mutta jätkillä on kuitenkin sen verran liikkuvuusongelma, että varmasti se 2kin jo kehittää. Se 1kin jo kehittää.